Monipuolisesti huippu-urheilua seymour.fi. Vaikka sää on seuraavat 8 kuukautta kuin suoraan Blade Runnerista, ei hätää, tämä ohjelma tehdään sisätiloissa. Toistaiseksi sähkötkin on päällä. Olemme saaneet tänne hyvin jännittävän vieraan Arton ja Jussin seuraksi. Hän on kokki ja yrittäjä Henri Alén. Hyvää päivää, huomenta tai iltaa. No just näin. Ei sillä niin väliä, mikä aika päivästä. Että joo, voi katsoa mihin aikaan tahansa. Tätä mä juuri. Tunnetaan innovatiivisena ihmisenä ja hyvän tekijänä, ja ties minä, mutta jos lähdetään vähän näistä synkemistä pohjavirroista liikkeelle, niin mikä, Henkka, turhauttaa tällä hetkellä sun oman alan hommissa? No kyllä niin kuin ehkä eniten turhauttaa se, että kuinka paljon otettiin covid-aikan takapakki. Jos miettii, että alat lähti noin 15 000 ihmistä pois. Oikeasti 15 000 jopa? Kyllä, jopa. Niin se vaan se ammattitaitovaje, mikä alalle tuli, niin se on aika valtava. Ja sitä ei kurota, niin kuin, tiedätkö, parissa vuodessa. Plus sitten, kun yhdistetään siihen, niin kuin jos miettii koulumaailmaa, että moni, joka kävi kokkikouluun, niin kävi etänä. Tosi vähän ravintolaharjoitteluita. Joo. Niin sekin on niin kuin aika vaikea lähtökohtaisesti lähteä alalle, kun on käsityöala. Eli tässä on niin kuin monta tämmöistä eri asiaa, mitkä vähän kaihertaa. Kuinka paljon työntekijöitä sitten kokonaisuudessaan on, jos 15 000 lähti, että osataan vähän suhteuttaa? No siis kokonaisuudessa musta ala ja yrittäjä on noin 55 000. Eli merkittävä osa on lähtenyt pois. Ja miten se sitten käytännössä näkee, kun ei ole tarpeeksi henkilökuntaa, esimerkiksi keittiö? No siis se näkyy esimerkiksi siinä, että tavallaan monen paikan pitää tiputtaa vähän sitä ambitio ehkä tasoa, koska jos ei sulla ole niin kuin paljon tekijöitä ja osaavia tekijöitä, niin silloin sä voit tehdä ihan niin kuin samanlaisia juttuja. Joo. Eli se on ehkä yksi semmoinen niin kuin ehkä isompi hommia. Ja sitten toinen on se, että siihen perehdytykseen ja kärsivällisyyteen pitää panostaa paljon enemmän aikaa. Eli siihen, kun tulee vaikka ihmiset, jotka ei ollut alalla siis hirveän paljon tai käynyt etäkoulua, niin se lähtökohta on hyvin eri kuin esimerkiksi itsellä oli niin kuin silloin, kun kävi ravintolakoulun vuonna Kuokka ja Kirves. Eli siinä on niin kuin pitää ymmärtää vähän eri tavalla se niin kuin pedagogiikka työpaikalla ja sitten se, niin kuin, että mitä voi vaatia. Joo. Sulla on Helsingissä ravintoloita, Ultimaa ja Finjeveliä ja Murua ja Pastista ja niin, Suureneviä. Kaartikaupungin Hodari ja Hummeri siirtyi vissiin Pastiksen tällaiseksi. Joo. Osaksi sitä. Mutta siellä niinku ravintoloita niille, jotka nyt ei välttämättä niinku skeneä seuraa niin paljon. No on aika niinku, sen tyyppisiä ravintoloita, missä ei tehdä niin sanottuja valokuva-annoksia. Tai ainakaan niistä ei oteta valokuvia menuun, siis tarkoitan. Ei. Niin. Sitä. Joo. Mä mietin, onko tämä joku Instagram. Joo, mutta ei siis semmoiset menyssä on kuvat. Joo, ei. Joo. Onhan heille se yksi Michelin tähtikin. On. Siinä rupeaa niin olemaan vähän sitä sellaista tekemistä. Joo, taikapölyä. Niin kuin kyllä. Niin. Voisi kuvitella, että tämän tyyppisessä ravintolassa, noin niin kuin verrattuna kebab-kioskiin, niin se tuntuu vielä enemmän nyt sitten tämä tilanne. Totta kai tuntuu. Ja siis niin kuin, se on tavallaan aika kuormittavaa niille, jotka on osaajia, esimerkiksi esimiehille, jos työvoima tavallaan, että sun on vaikea ensinnäkin saada ketään töihin. Ja sitten toiseksi se, että jos se niin kuin ammattitaitovuoto on ollut tosi valtava alalta pois. Ja mun mielestä se on niinku semmoinen, että se vaatii oikeasti miettimistä. Ja sitten mä just katsoin, että kun oli just, oliko se eilen uutis vai koska oli, että yritetään saada enemmän ihmisiä korkeakouluihin ja koulutettumpaa väestöä. Oliko se nyt 5000 paikkaa? Ohisalo ainakin just tätä huuteli jo. Niin tavallaan sitten kun miettii sitä, että hetkinen, että meillä ei nytkään ole duunareita. Suomeen ei pääse kovin helposti töihin tai saa työlupaa. Loppupeleissä se prosessi on aika hidas. Ja niin onko meillä kohta niinku enemmän esimiehiä, että kuka tekee ne työt? Niin, mutta siis jotenkin se tuntuu hassulta, koska itse olen kumminkin niin kuin ammattikoulun käynyt ja edelleen teen serviisiä niin kuin töissä, niin sitä elää sitä elämää myöskin, vaikka on niin kuin omistaja. Niin sitten miettii, että tosi monet covid-aikaan lähti esimerkiksi kouluttautumaan esimieheksi. Koulutus on musta hyvä juttu, mä en sano sitä. Koulutus on hyvä asia, mutta myöskin niin kuin niitä tekijöitä tarvittaisiin, jolloin olisi intohimoa siihen niin kuin ruohonjuuritason gastronomiaan ja tekemiseen, ei pelkästään työnohjaajia. Aivan varmasti näin. Mä mietin, että voisiko se tohtori Ohisalo, hän on köyhyystutkija akateemiselta taustalta, niin tulevaisuudessa sitten ehkä tutkia itseänsä esimerkkinä
köyhyydestä sen takia, että kun kaikilla on tohtorillakin, mutta kukaan ei tee niitä tuottavia hommia, niin sekin voi olla kansantalouden kannalta sellainen, että ei tässä niinku kunnian kukko lopulta laula. Niin, ja siis ihan gastronomian ja palvelualan, että kun meillä se aina on vähän niin kuin läpikulkuammatti monesti ollut ravintolalla. Käydään tarjoilemassa opiskeluiden ohella, ja se on ihan ok, ei siinä mitään. Mutta tavallaan se, että jos me halutaan niinku rakentaa maana vakuuttavaa niinku gastronomista asemaa, niin me tarvitaan siihen myös niin kuin ammattitaitoa, me tarvitaan intohimoa, ja me halutaan niitä niin kuin nuoria tyyppejä, jotka haluaa tiputtaa tämmöiset niin kuin senilit pallilta ja näyttää niin kuin tolle ukolle, että sun aika on ohi, ja täältä tulee niin kuin uusi vahva sukupolvi. Ja niinhän se niin kuin kehitys tapahtuu. Ja siitä mä oon huolissani, että niitä, niin kuin, jotka haluaa näyttää närhemunat, niin niitä ei niin kuin ole tarpeeksi. Niin. Mutta se kynnys on aika korkea kyllä äijää ruveta heittämään niinku pois tunkion päältä, koska... Mutta se on ihan oikein, koska mä muistan itse silloin Tuomisen Tommin kanssa palasessa, niin kyllähän meidän mielestä silloin, kun Markus Maulavirta oli keittiöpäällikkö, niin eihän me hänelle sanottu, mutta kyllähän kaikki meidän mielestä oli lähtökohtaisesti ihan väärin ja huonoa, ja itse tehtäisiin paremmin kaikki. Mä muuten muistan sellaisen tarinan Maulavirran kertomana, missä sä olit nuorena kukkona lähtenyt opettamaan häntä. Mm-hmm. Ja sitten jotenkin tavoilleen poiketen hän oli huomannut jotenkin, että sä olit oikeassa. Joo. Hänhän on ihminen, joka on myös itse aina oikeassa. On aina. Tässä oli tilanne, missä ilmeisesti oli sitten tullut tällainen lopputulos. Joo, se oli tämmöinen kasvisliemikeissi, mä muistan. Miten se meni ihan nopeasti? No nopeasti se meni näin, että Maalavirta sanoi mulle, että kasvikset panne kuorineen, että kun teet kasvislientä, tulee makua. Joo. Ja mä sanoin, että ei, kun mä haluan puhtaampaa makua, joten mä en halua kuoria. Ja sitten sanoi, että ei sillä ole väliä. Ja sitten mä tein itse kaksi kasvislientä, toinen kuoritut, toinen kuorimattomat kasvikset. Joo. Löin ne siihen eteen, että nyt verrataan näitä vertikaa niin kuin vierekkäin. Joo. Ja sitten hän maistoi ja sitten oli, että ei helvetti. Okei. Tässä sä oot ehkä oikeassa. Se oli tämmönen... Niin... Sä olit jotain 20 jotain. 20, joo. Joo, no tää on nyt ehkä esimerkki siitä, mitä tarvitaan. Tää on niinku luontainen kehitys. Ja haastamista. Joo. Okei, jos sen verran mennään tuohon covidiin eka. Ei mennä siihen, mitä käy nyt niinku helvetin syvälle, koska no joo, tässä on muutakin mietittävää. Mutta sen parin vuoden aikana, mikä tuossa oli tota erikoisolosuhdetta, ehkä se on vieläkin vähän se erikoisolosuhde, ainakin nyt niinku jäljet savuaa, niin mulle välitty kuva susta sellaisena innovaattorina, että mitä tahansa, kun ravintolat laitettiin lähtökohtaisesti kaikki kiinni, ja jossain vaiheessa ja sitten jossain vaiheessa vähän avattiin ja näin, niin sulla tuli koko ajan tällaisia avauksia, että okei, hei, me ollaan nyt tehty tämän ja tämän pajan kanssa tällainen uusi ilmastointiratkaisu, mikä puhdistaa viruksia sisäilmasta, ja tämähän voisi olla... Ratkaisu. Ollaan, niin, ja tarjosit jonkunnäköisiä todisteitakin siitä, että joo, se voisi olla niin. Ihan niin, tieteellinen julkaisu on. Asiasta. Niin. Niin lähinnä, niin kuin, en tiedä miten päin tämän aloittaisi, mutta niin kuin, miten paljon sulla jäi hampaa koloa tuosta, miten niin kuin COVID kohteli ravintolayrittäjää? No kyllä mulla jäi, siis sanotaan, että jos puhutaan nyt isossa kuvassa, ettei mennä pikkuasioon, niin eniten mua ehkä jäi hampaan koloa se asenne tai se tavallaan fakta siitä, että ravintola-alalla ei ole kulttuurillisesti oikeastaan mitään väliä. Ensimmäinen. Toinen homma, mikä jäi niin kuin hampaan koloa ehkä, niin on se, miten ravintola-ala niin kuin suhtaudut tai anniskeluun. Esimerkiksi nämä, että väännetään, että saako tarjolla 6 vai 5 tai 7. Ja vaikka joo, se et ole saanut anniskella 7, olisi antanut mahdollisuuden esimerkiksi tehdä kattaus. Ja silti niin lyödään, että ei kuin 5. Jolloin ihmiset ei tule ravintolaan siihen aikaan syömään. Sä et syömään. Pysty tekemään siinä niin kuin kannattavaa yhtä kattausta. Ja itsekin on ollut sitten, kun on ollut tuolla... Siis eduskunnassa kuultavana talousvaliokunnassa ja perustuslakivaliokunnassa asiantuntijana, missä sitten saa niinku esittää kysymyksiä. Niin tavallaan se, että tuntui, että semmoinen vanha kieltolain niinku haamu ja vanha, tiedätkö, uskonnollisvaikutteinen alkoholipolitiikka ohjas mun mielestä näitä päätöksiä edelleen enemmän kuin niinku järki ja faktat. Ja se on semmoinen, mikä mua tavallaan eniten turhautti. Joo, jotenkin tuntuu, että Suomi on maa, missä mikään asia ei koskaan muutu. Niin. Tästäkin on nyt vuosikymmenet puhuttu tästä penseestä suhtautumisesta koko gastronomia-alaan, ravintola-alaan. Samalla kun muut maat on tehnyt sillä tiliä ja vuolleet kultaa ja nostaneet kansantaloutensa ylös. Niin kuin Tanska esimerkiksi. Kööpenhamina. Kerropa Tanskan esimerkistä muuta. No, Kööpenhamina esimerkiksi, niin
päätti, ne niin kuin, tai Tanska ja Kööpenhamina päätti 15 vuotta sitten suunnilleen 20 vuotta, että he niin kuin keskittyy siihen, että heistä tulee niin kuin ruokakaupunki, ravintola ruokakaupunki, se on heidän strategia. Ja he onnistuivat siinä loistavasti. Siitä tuli tavallaan niin kuin ravintoloiden mekka, mihin ihmiset matkusti syömään. Ja muistaakseni keski paljon ruokaturisti jätti Tanskan rahaa vuorokaudessa, niin olisiko se ollut 180 euroa tai jotain, siis ihan hirveä summa. Ja meillä jättää risteilijä ehkä 15 euroa, kun se käy tuossa satamassa. Eli tavallaan ne ymmärsivät sen dynamiikan. Toisin, minkä ne ymmärsivät, on se, että ravintola-ala ja se brändäys veti koko maataloutta. Eli vaikka he tekevät paljon bulkkisikaa sun muuta, niin me tiedetään heidät niin kuin polkupyöristä ja tuulimyllyistä ja ekologisista luomusta. Hyggestä, kaikesta. Ja silloinhan se on onnistunut todella hyvin se maan brändäys. Eli se ravintolapalvelu on vetänyt koko sen maan niin kuin maataloutta ja politiikkaa niin kuin positiiviseen suuntaan. Joo. Ja myöskin he ilmoittautuivat 10 vuotta sitten, että he saa olla niin kuin viinimaa. Suomessahan siis ei saa, jos tekee rypäleistä viiniä, niin se ei ole viiniä. Mm. Meillä ei ole siihen, me ei olla haettu sitä. Joo. Sitä oikeutta, jotta sitten maataloustukia saatiin. Se oli käsittääkseni niin kuin kauppa. Mutta se, että nyt, niin sieltä alkaa tulla loistavia viinejä, ja koko ajan etsitään enemmän, viinimaat siirtyy pohjoisemmaksi. Eli siinäkin he on ollut niin kuin 10-15 vuotta etukenos. Joo, ja nyt sitten sen verran, en ole mikään maailman kokeneen Kööpenhaminan kävijä, mutta siellä pari kertaa tällaisen ruokareissun tehneen, en ole käynyt missään niissä Nomassa, kolmen misukan maailman paras ravintola ainakin jonain vuonna, niin, mutta yksi sellainen Formel B-niminen ravintola, joo, missä mä kävin, niin siis verrattuna, anteeksi vaan, siis esimerkiksi Helsingin ruokatarjontaa, kuten esimerkiksi teidän ravintoloihin. Ei se kauhean kummosta ravintola. Ei, se on aika paskaa. Niin. Ja niin kuin ihan vilpittömästi, mä oon ehkä vähän juntti, enkä mä niin kuin tajua kaikkea, että tässä vieressä on niin kuin asiasta huomattavasti enemmän ymmärtäviä. Niin, mutta mun tähän sivistymättömään makuaistiin, niin mä en ymmärtänyt, minkä ihmeen takia niin voi olla se tähti siellä. Niin, no se on näitä kysymyksiä, mutta toisaalta hyvä, että on tähti, niin kuin maan matkustamisen kannalta tarkoitan. Että he osaa paketoida, sitten pitää muistaa, että kiinnostus lisää niin kuin kiinnostumista. Ja jos joku toimii, niin tee sitä enemmän. Ja sen niin kuin on esimerkiksi niin kuin mun mielestä Tanska ymmärtänyt tosi hyvin. Että jos jotkut asiat puhuttaa, niin panosta siihen asiaan ja seiso sen takana. Voitaisiin puhua tuosta reseptin kopioimisesta vähän enemmänkin, koska sitten monet, jos ei nyt valtion tasolla, niin kuitenkin keittiöiden tasolla huomasi, että tanskalainen resepti toimii ja ryhtyi tekemään vähän samanlaista skandinaavista ruokaa. Vaikka Suomen raaka-aineet on vähän erilaisia kuin Tanskassa ja kulttuuri vähän erilainen. Mutta te lähditte rohkeasti luomaan suomalaista ajatusta gastronomiasta, että luodaan jotain uniikkia. Kerro vähän siitä Finjeen välistä, siellä on rössypottua ja mitä kaikkea. No itse asiassa, jos mä oon totuus, niin tämä ideahan lähti Tanskasta. Finjävelin idea siis. Joo. Se lähti jouluna 2014-2003. Mitä se nyt oli? Vaimon kanssa oltiin Köpiksessä, mentiin syömään Amas-nimiseen ravintolaan. Trendikäs ja ekologisk näin. Noin. Ja syötiin siellä ja sitten sieltä tuli tämmöinen rieska, mikä esiteltiin, että se on norjalainen perunarieska. Se oli umbrialaisen oliiviljyn kanssa tarjottiin. Mä oon muuten syödyssä annoksi. Helvetin hyvä. Ja se rieska siis tuli suoraan uunista. Siellä oli kokki, joka paistoi ihan tuskissa. Sitten mä aloin katsoa silleen, rieskas. Mä olin miettinyt, että missä Suomessa tarjotaan niin kuin hyvässä raflassa rieskaa. Joo. Ei missään. Sitten mille, no, naanleipä on ihan hemmetin hyvä, kun tulee suoraan uunista intialainen. Miksi meillä on aina niin kuin ranskalaisia vaaleita kohotettua leipiä? Et meillä on maailman rikkaan leipäkulttuuri, jos miettii siis mallasleipää, ruisleipää, rieskaa, vaikka mitä rievää. Rieskalla tässä kohtaa tarkoittaa, että enemmän sanotaan Lapin rieskaa, ei sitä rieskaa, mitä esimerkiksi Etelä-Karjalassa vedetään, siis onko se nyt sitten ohraleipä? Joo, ei sitä, ei vaan sitä ihan lätty tavallaan. Joo, just niin. Tällä niin kuin kellon kylän tyylinen rieska. Joo. No, mä söin sitä, ja mä olin silleen, että helvettiin, porukka aivan innoissa. Kaikki tilas lisää, siis siellä oli 80 henkeä. Ja seuraavaksi tuli joku cured fish, jotain pickles. Ja mä olin silleen, että mulla on tätä suolakalaa tehty Suomessa niin kuin satoja vuosia. Mulla on säilytty näitä vihanneksia siksi, kun meillä ei ole muut vaihtoehtoja. Ja yhtäkkiä kaikki ne asiat oli niin kuin täysin samoja kuin mitä me ollaan tehty täällä satoja vuosia selvitäksemme. Joo. Ja ne olisi huipputrendikkäitä. Siis mä menin sanon vaimolle, että siis tämähän on ihan siis täysin sama, mitä me ollaan tehty, mutta me ei osata paketoida tätä hommaa. Ja siitä tavallaan lähti koko Finjävelin ajatus siitä yhdestä riaskasta.
Ja sanottiinko teille aluksi, että mitä te tämmöistä junttiruokaa yritätte nyt tehdä hienoksi, että eihän tätä kukaan halua? Ei, koska me tehtiin se niin överisti. Eli me mietittiin se silloin, niin kuin, että jos me tehdään perinteistä suomalaista ruokaa mukavassa miljöissä, ja niin se niin kuin, ei tule ikinä onnistumaan. Se on mahdoton. Ja sen takia me panostettiin, että me tehtiin niin kuin hyvän ohjaajan kanssa kunnon trailer-videot, kunnon musiikilla, mitä ravintolalla ei hirveästi silloin ollut. Plus sitten se, että Sotamaat suunnitteli 158 esinettä. Jokainen kihveli tehtiin Suomessa, laserleikattiin. Jokainen astia suunniteltiin, tehtiin Suomessa. Lasit puhallettiin Riihimäen lasilla niin kuin Suomessa. Musiikin Tuomas Kantelinen sävelsi menyyseen. Eli tavallaan me niin kuin turvoboostattiin, että jokainen osa-alue, mitä voi olla, niin miten me saadaan se niin kuin kertaa kymmeneksi. Jokainen osa-alue. Tavallaan me vietiin se niin kuin niin yli kuin voi, jotta se niin kuin toimisi. Se oli se idea. Sen tajus, että se ei toimi sillä, että meillä on tämä rössi ja verimakkaraa. Niin kuin. Että siinä pitää olla jotain, mikä resonoi niin kuin ihmisiin. Onko imartelun korkein muoto osunut kohdalle? Onko tullut kopioijia? Onko se lähtenyt leviämään se ajattelu, mitä te olette luoneet? On se lähtenyt leviämään, mutta siis että on ollut samoja Karjalan piirakkaversioita samalla tavalla esimerkiksi tehtynä kuin meillä, samantyyllisiä jotain annoksia, mutta mä en näe sitä niin kuin, kaikki ruoka on melkein, jos nyt rehellisesti sanoa, keksitty tai vähän jostain vaikutteita saanut tai kopioitu, niin mä en pidä sitä millään tavalla pahana. Mun mielestä se on niin kuin ihan ok, että saa ottaa, koska se sitten kumminkin, että miten se tehdään loppukäyttäjä, ne on se merkityksellisiä juttu, miten se tarjolla. Mutta suurin nimartelu on ehkä se, että jos käytte vaikka joku katsoo Michelin oppaas Finjävel ravintola, ja sitten siellä on nämä tarkastajan notes, niin siinä on se, niin kuin, että porkkana laatikko, joka oli niin kuin unique ja erottu, ja teki tästä illasta niin kuin carrot casserole. Ja musta se, että suomalaisella jouluruualla ja veripaltulla on vaikutettu niin kuin Michelin tarkastajana. Musta se on vaan niin kuin tosi hieno ja sydäntä lämmittävä juttu. Se onkin ainoa laatikko, minkä mä skippaan yleensä joulupöydässä. Niin, mulla. Lanto ja potto on mun lempparit. Mutta, joo, kyllä. Mutta Finjävestä pitää siis sanoa, että kyllähän toi Tuomisen Tommi, joka siellä on päällikkönä ja ykköspyssynä, niin kyllähän se niin kuin on suurin syy, minkä esimerkiksi tähti tuli. Hänellä oli yksi jo vanhastaan. Hänellä oli yksi vanhastaan. Demo-ravintolasta. Demo, kyllä. Ja hän on niin, niin kuin järjestelmällinen ja näin. Että kyllähän niin kuin, jos puhutaan, että kenelle tähti kuuluu, niin kyllä mä sanon, että mä oon niin Michelin tähti ravintoloitsija, mutta kyllä se Michelin tähti kokki on Tommi. Mutta vieläkö Henkka Aleen kokkaa ihan niin kuin normaalissa vuorossa siellä biisin takana pilkkoa? Kyllä, joo. Tänään on iltavuoro edessä. Siellä on kaniinit odottavassa, pitäisi tehdä ankkaravioleja ja kaniiniravioleja ja valkotryffeliä tulee tänään. Ja, eli ihan suorittavaa työtä edelleen niin kuin hellassa teen. Joo. Hei, tuosta ruokakulttuurista vielä, ennen kuin siirrytään eteenpäin. Niin nyt tuossa viime viikolla tuli uutinen, että Turku kaikista maailman paikoista. Niin Arto sen tuossa bongas, haluatko sanoa sen? Mitä se meni? He nosti strategian keihään kärjeksi tämän. Joo, Turun kaupunki ajattelee, että tämähän voisi olla hyvä juttu, että vaan 15 vuotta myöhässä huomataan, että se Tanskan resepti toimii ja tehdään se sitten institutionaalisella tasolla. Mutta selvästi Turku on tässä nyt edellä Helsinkiä, joka ei vieläkään ymmärrä tätä. Ja samaan aikaan toisissa asioissa tuntuu, että Tampere menee Helsingin ohi rakentaessaan sitä kaupunkia ja muuta. Miten me saadaan valot päälle täällä Helsingissä? Mun mielestä Helsinki pitää sanoa, että turkulaiset. Onko täällä ketään turkulaisia, mutta siis, nehän on maailman sisäänpäin lämpimäntä sakkia, mitä voi olla. Mm. Ja kaikki tuntee aika paljon toisensa ja juttelee ja nehän näin. Ja mun mielestä se on hirveä rikkaus tässä asiassa. Eli siellä myöskin niin kun osataan puhaltaa johonkin hiileen ja siellä niin kun viedään asioita eteenpäin. Ja siitä niin kun ihan hirveä hatunnosto mun mielestä Turun kaupungille. Mun mielestä on loistava linjanveto. Ja hauskin tässä on se, että mä uskon 100-prosenttisesti, että se tulee kantamaan niin kuin aivan varmasti. Ja musta tuntuu, että Helsingissä on pelikenttä sen verran levällään niin kuin monelta osalta. Keskustahan nyt ei varsinaisesti niin kuin kukoista, jos kävelee Aleksia pitkin, niin eihän se niin kuin ole kauhean kukoistava. Ja näin poispäin, että kyllä niin kuin Helsingin kaupunki saa tehdä paljon töitä mun mielestä sen eteen, että me saadaan se vetovoima. Eikä vain suomalaisille, vaan se, että kun tänne tulee turisteja,
niin mitä me esitään? Tuossa on Sibeliuksen pillit. Tiedä, oikeasti. Tässä on, tuossa on tuo allas siipolla, joka rakennettiin tuolleen vähän epämääräisen näköiseksi väliaikaiseksi, kun emme oikein tiedetty, onko se vai eikö se. Niin, ja kun haluttiin kopioida löylyn resepti, haluttiin jotenkin niin monistaa nopeasti. Niin, turha tehdä kalliilla, kun voi tehdä halvalla. Niin, eli suomeksi meillä pitäisi olla jotain, mitä myydä. Kyllä. Ja hei, otetaan tähän väliin, kun mainitsit tuon Espanjan. Sinut tunnetaan automiehenä, sä tykkäät autoilusta, niin se oli tämmöinen mielipiteenvaihto vihreiden Osmo Soininvaaran kanssa tuolla Twitterissä. Katsotaan, jos me saadaan ruudulle tämä kuva nostettua, missä siis kyse on tästä Helsingin pyrkimyksestä tehdä Espasta vähän kapeampi, ehkä tehdä siihen enemmän niin kuin sitten jalankulkijoille tilaa, mutta sä vastasit näin, Dear Osmo, olen 20 vuotta käynyt keskustassa töissä. Sun ei tarvitse olla ylpeä tästä viitestä, mä luen tämän sinne. Nykyään Tammistossa on enemmän ruuhkaa kuin stadissa. Kysyn siis, kenelle sitä tilaa pitää vapauttaa, kun siellä ei kohta ole yrityksiäkään. Onko Helsingin keskustan tilanne näin heikko? Mun mielestä se tilanne on, ei ole niin kuin ollut missään nimessä parantumaan päin. Ihan sama, jos katsoo vaikka Hämeentietä, mitä ei saa enää ajaa. Henkilöautolla. Kyllä. Niin siitä, kun taksilla porhaasin yksi päivä keskustaan, niin siis sehän on aika täynnä niin kuin täysin tyhjiä liiketiloja. Et mun mielestä se, että tehdään kävelykaistoja on tosi hyvä juttu, mutta niihin pitäisi myöskin saada niitä pyöräilijöitä ja kävelijöitä enemmän. Mä en tiedä, onko Lauttasaaren silta nykyään vaan pyöräilijöille. Miten se on mennyt? Kyllä siinä autoilla saa mennä. Kaista per kaista vielä. Joo. Mutta joo. Niin, alun perin oli 2 ja 2, mutta nyt on vaan 1 ja 2. Joo. Eli et, yksi kaista vähän. Siis mulle ei mitään sitä vastaa oikeasti, että keskustasta tulee vaikka autoton ja kaikkea. Mulle ei mitään sitä vastaa. Mutta sitten pitää ihan oikeasti jotenkin pitää huoli siitä, että siellä on jotain, mitä tarjota näille käppäilijöille. Eli se, että jos joku kutsutaan Helsingin keskustaan katsomaan tyhjiä liiketiloja, niin se ei välttämättä ole se kaikkein vetovoimaisin asia. Tämä on ehkä ollut nähtävissä vähän tässä ilmapiirissä, miten näistä keskustellaan poliittisella tasolla. Että ajatellaan, että jos heikennetään autoilijoiden asemaa, niin siihen tyhjään tilaan, mikä autoilta jää, niin tulee kukoistus. Niin. Mutta sitten ei oikeastaan anneta niin kuin reseptiä siihen, että miten tästä asioiden huonontamisesta seuraisi se hyvä lopputulos. Niin, jos me ollaan siis autoileva kansa, jos me ollaan, sanotaan näin, jos suomalainen autoileva kansa. Niin se, että me tehdään niin kuin autottomia tilanteita, niin kuin paikkoja, niin se ei auta, se ei vaihda niin kuin fillariin se ihminen sitä autoa sen vuoksi. Ja sit, niin kuin tavallaan mä yritän tässä, mä ymmärrän sen, että vähemmän autoja, vähemmän ruuhkia, mutta kyllä niin kuin totuus on se, että eihän toi keskusta niin kuin 20 vuotta sitten mä muistan tai 10 vuotta sitten muru, jaa, koska hyvä indikaattori on se, että sä tuut töihin ja sit sä lähdet työllä töistä. Yksi torstai-iltaisin oli niin kuin 2011, niin kunnon niin kuin vielä meininki keskustassa, ihmisiä oli paljon. Sitten pari vuotta sitten eteenpäin niin oli se, että no ei torstaisi ollut enää hirveästi. 5 vuotta eteenpäin niin ei torstaisi ollut oikeastaan enää ketään. Eli tämä edeltää jo covidia tämä. Joo, edeltä. Näivettyminen. Kyllä, kyllä. Se vaan musta kiihdytti sitä. Joo, on semmoinen anekdootti tähän ajattelumalliin, joka saattaa ehkä avata tätä problematiikkaa. Mä itse olen kanssa kävelijä ja tykkään kävelykadoista. Kesällä ne vaihtoi pikkuroban siitä pastiksen edestä melkeinpä, niin kävelykaduksi. Ja katselin sitä sitten usein ikkunasta ja katsoin, että se on aika tyhjä. Siihen laitettiin sellaisia kivoja bokseja, missä kasvoi. Joo, mitkä oli tiellä niitä puu. Joo. Sitten siinä ei kuitenkaan ollut mitään niin kuin palveluja varsinaisesti tarjolla. Siihen ei tullut terasseja tai mitään muuta. Niin kerran kun mä tulin, niin mä katsoin, että nyt siellä on ihmisiä. Että on ihan kivan näköinen, että et ihan kun niin kuin ihmiset olisivat ottanut sen tilan haltuun, niin kuule. Ne oli viereisestä ruokajonosta ihmisiä, jotka oli hakenut sieltä avustuskassia ja perkas sitä siinä. Joo. Eli se elämä olikin jotain muuta kuin sitä kukoistusta. Niin. Ja se on hyvä, että tuommoisia palveluita on kanssa joka puolella. Se, että ihmisiä auttaa, on tärkeä. Mutta että, tavallaan se, että jos meillä esimerkiksi liiketilat näivetty ja tyhjenee ja ei ole vetovoimaa, niin siihen on olemassa joku syy ja se ei välttämättä ole niin kuin hyvä asia. Ja sitten jos mä menen esimerkiksi Tammistoon, Vantaalle, niin mä jonotan siellä niin kuin oikeasti niin kuin ruuhkaa, että pääsen jonnekin mustia mirri, josta koiralle ruokaa, että mitä ikinä onkaan. Eikä vedät 5-kerroksiseen parkkihalliin, jos löydät niin joku ruudu sieltä. Ja sitten kun et musta laittaa kiekkoon, niin saat sakot siitä, että se kiekko ei ollut. Ja niin, mutta tavallaan niin kuin, siis keskustan vetovoima on mun mielestä vaan, niin kuin, ei mulla ole mitään niin kuin hopealuotia. Että näin se menee. Mutta on tossa niinku se, että jos ajattelet, että sulla on eri tavalla ajattelevia ihmisiä, ja jos nyt niputetaan tässä yksityisautoilijat, niin enemmän yksityisautoilijoissa on nyt sitten ehkä niinku
poliittiselta suuntautumiselta olevia ihmisiä näin, niin kyllä se niin kuin sillain menee, että jos mulla on auto ja mä oon tyyliin nökiössä, niin sitten mä mietin, että no, että pitäisikö mua ajaa tuonne keskustaa, mä jonotan sinne ihan helvetin kauan, että mä pääsen niitä väyliin sisään, tai meneekö mä tuohon Hyperostarille, joita on siihen muutama kilometrin säteelle rakennettuja, niin totta kai se näkyy siinä, että noita mielikuvitusmaailmoja on rakennettu muovista ja lasista tuonne. Ympäri-ämpäri. Niin, ympäri-ämpäri, ja sitten niissä on ne samat saamariliikkeet, joka paikassa, okei, jollain on joku, sit joku maailmankuulu manki siellä, tai en tiedä, onko se edes mikä maailmankuulu, mutta ne kilpailee näistä, että kenellä on sitten joku erikoisliike. Mutta ne on kuitenkin niin kuin sielutonta shittiä omasta näkökulmastani, että kyllähän niin kuin kaupungit on syntynyt kautta maailman historian niin kuin syistä tiettyihin paikkoihin, jonkin jokisuistoon tai rannalle tai hyvään paikkaan. Niin kuin, et se on organisesti kasvanut se kaupunki. Ja sitten jos yrität yhtäkkiä tehdä niin, että oi, me luodaan tälle tällaisia tyhjät. Niin, tällaisia keskustoja tänne ympärille, että täällä näin, niin sittenhän se niin kuin on selvää, että se kaupunki menettää niin kuin viehätysvoimaansa siinä. On. Ja sitten totta kai keskustahinnat ja kaikki muu vaikuttaa asiaan. Mutta ehkä just enemmän se, että sen sijaan, että puhutaan, että onko niinku Marjukka ja Pentti valmistulemaan Helsingin keskusta, niin mua kiinnostaisi enemmän puhua siitä, että onko se niinku Juan tai joku muu Martinez halukas matkustamaan Helsinkiä ja käyttämään rahaa Helsingin kaupungissa. Kyllä. Eli se, että meillä pysyisi se vetovoima, jotta meillä olisi niinku mahdollisuus palvella ja olla eläväinen. Tämä on koko Suomen kokoinen kysymys. Saatte syyttää Helsingin keskeisyydestä, mutta siis se on, kun se on pääkaupunkiseutu. Jos me ajatellaan nyt, että jos mua kiinnostaa sun resepti, ei tehdä susta pormestaria, tehdään susta joku pormestari yläpuolella oleva yksinvaltias, ja sitten saat vapaat kädet lähteä soveltamaan sellaista reseptiä, millä saataisiin vetovoimainen Helsinki, vetovoimainen Suomi, joka vetäisi puolensa turisteja, ja jossa ihmiset viihtyisi ja käyttäisi hospitality-palveluita, niin mistä lähtisit liikkeelle reseptin rakentamisessa? No ihan ensinnäkin asenteesta, eli mun mielestä se, miten mä näen, että tämä vaikka pormestari, kaikinen vaikka minä sitten, jos mä olisin siellä, niin mä oon työnantaja, mun mielestä niin kun, mä oon määrätynlainen työnantaja yrityksille sinänsä. Et jos mä en hoida mun hommia hyvin, niin ne ihmiset lähtee pois, eikö niin? Jos työntekijä on tyytyväinen työnantajaan, niin se lähtee get outtiin. Ja ensinnäkin se pitäisi olla se. Mun tehtävänä antaa esimiehenä mahdollisimman hyvät työkalut, ja pitää ihmiset tyytyväisenä, jotta ne pysyvät töissä. Ja tämä olisi niin kuin mun asenne niin kuin siihen, miten mä lähtisin rakentamaan ihan ensimmäiseksi tämä homma. Palkanmaksujärjestelmää ei kannata puuttua, koska siitä on Juhana Vartiaisella nyt näyttöjä. Mutta jos mennään ihan konkreettia. Ainetaan villasella. Mutta mennään konkreettia. Otetaan vaikka se Espan alue, kun sitten kuitenkin kaikki suunnilleen tietää sen. Niin millä tavalla me saadaan puhallettua tähän Suomeen sellaista vetovoimaa, että tänne jengi halusi matkustaa? No esimerkiksi mun mielestä se pitäisi ottaa nähtävää enemmän. Tukee, jos puhutaan nyt vaikka, mä tiedän, tämä ei sovi Suomeen, kun se on varmaan täysin tuottamatonta tehdä taidetta. Mutta kyllä mun mielestä enemmän taidetta, elämystä, nuoria taiteilijoita, enemmän näyttelyitä. Ja sitten se, että sen sijaan, että meillä on miljoona pienin apurahan projektia, niin meillä olisi oikeasti yksi tai kaksi hemmetin isoa projektia. Jaa. Niin ne on mun mielestä toisen tärkeimpiä hommia. Jaa. Sitten makso mitä maksoi, esimerkiksi hakee niin kun, esimerkiksi sitä Michelin julkaisutilaisuutta Suomeen. Ah niin, missä nämä tähdet annetaan vuosittain. Kyllä. Maksaa. Joku gaala-tyyppinen homma. Kyllä, mitä sitten seuraa koko maailma, tai siis ainakin maan osa. Esimerkiksi hakee sitä, jolloin myöskin saadaan niitä staroja ja niin kun sitä infraa Suomeen. Joo. Ja sitten ennen kuin he kutsutaan, niin meillä olisi ihan hyvä olla myöskin ne palvelut sitten kunnossa. Joo. Eli kun annetaan se yksi chanssi, niin silloin oikeasti koko infra, se on niin kuin meille showcase. Ja mä tiedän, että moni on silleen, että no Misukka, ei mua kiinnosta semmoinen, mä syön mieluummin tätä ja tätä. Koska se on aidompaa syödä jotain muuta. On, eikä siinä mitään. Mäkään on mikään hirveä Michelin fani, mutta se vaan, että kun se vetää turismeja, ja ruokaturisti on iso business, niin minusta silloin se ei ole kyse, että mitä minä haluan syödä, vaan siitä, että miten me saadaan fyrkkaa tähän kaupunkiin, joka luo sitä hyvinvointia. Se on loppupeleissä niin kuin ainoa mun mielestä. Eli mä suomeksi enemmän kulttuuria, näkemistä, enemmän rohkeutta ja sitten se, että me saataisiin joku iso organisaatio tuettuna tänne, jolla me saataisiin sitä meidän viestiä maailmalle. Joo.
Tämä on ehkä vähän Helsinki-keskeistä kaikki, pardon about that, hyvät kuulijat. Hei, come on, mä veikkaan, jos Suomeen tulisi tämmöinen misukkatilaisuus, miksi se voisi tulla Tampereelle tai Turkuun? Niin. Koska siellä on ketterää tekemistä, siellä on nerokkaita hyviä ihmisiä, niin se olisi ihan hyvin mahdollista. Tässä kohtaa voi sanoa onnea Tampere tai Turku. Ei vaan, kumpi menee Helsingin ohi. Niin. No miksi ei? Se on ihan tosi hyvä homma. Kyllä, kyllä. Joo, ja en sitten tiedä, siis onhan Turussa niinku hyviä ravintoloita. On, siellä on. On Kaskista ja Kakolan ruusua. Ja, on, siellä on paljon ja hyvää. Mitä mamia siellä on. Ja on siinä jokivarressakin vaikka mitä. Kyllä. Mitä ihanuuksia? Ei siinä mitään, mutta onhan se niin kuin paljon pienempi hiekkalaatikko sitten kuitenkin kuin tämä, jossa siis en mä nyt mitään hirveästi ole ruoan perässä matkailla, mutta olen jossain jotain syönyt aina välillä. Ja ihan näissä tähtipaikoissakin, niin kun mä täytyy sanoa, että parhaat kokemukset on niin kuin Helsingissä saanut, ja okei, Tampereella myös, on Kaskiskin ollut kyllä hyvä, mutta siis niin kuin Suomi-ruoka. Niin onhan tämä nyt helvetin kovaa tasosta, että eihän siitä ole kiinni. No siis mä tiedän, että mä en ole markkinointimies, mutta miten sen paketoisi, mutta siis mun mielestä Suomihan on fine diningin niin kuin halparuokamaa. Mm. Eli jos puhutaan vaikka, että joku halputtaa sun muuta, niin missään muualla sä et syö niin kuin korkeatasoista ruokaa niin halvalla kuin Suomessa, niin Pohjoismaissa. Että jos sä meet niin kuin saman elämyksen perään Ruotsiin tai Norjaan tai Tanskaan, tai Saksaan, niin kyllä niin kuin mä sanoin, että sä maksat todella paljon kovemman hinnan sen samasta tasosta. Eli tämä on hyvä vähän paikka. Kultainen häkki, kun varmaan alalla on jouduttu vähän laittaa hintatasoa kuriin siksi, että ostovoimaa on kohtuullisen vähän. Joo. Suomessa ei vaan yksinkertaisesti ole varakkaita ihmisiä paljon ja verotus on aika tiukka. Just näin, mutta se on tavallaan niin kuin kuluttajan etu ja mun mielestä se, että ulkomaalaiset, niin kuin, tämä tulee kuin turisti. Ja saa todella hyvän aterian, saa 30% halvemmalla kuin Ruotsista, Norjasta ja Tanskassa. Niin ei se ole huono asia. Ja tuossa oli kyllä hyviä, noin mitä sä heitit tuohon listaan, tosi hyviä. Esimerkiksi tämä, että keskitytään pariin isoon juttuun. Tehdään niinku oikeasti isot jutut, koska siis tämähän on naurettavaa tämä. Haminan teki sen lipputango, joka oli joku 160 metriä korkea. Se oli huikea, siis, hei, don't get me wrong. Niinku, no, se verrattain edullisesti kuitenkin niinku jonkunnäköiset pätemisoikeudet. Ja voi olla, että se turistibussi, jumalaisu, kun ei siellä ole välttämättä muuta, niin pysähtyyhän nyt siellä. Kyllä. Ja jengi ottaa fotot. Niin anna se olla, jos sulla olisi se lipputongon vieressä sitten niin kuin jotain elämyksellistä. Tai lähdet rakentamaan siihen elämyksellistä. Niin sehän olisi niin kuin, tavallaan, että okei, se lipputanko, joo, otetaan siitä kuvat. Mutta sitten sen jälkeen mennäänkin tähän kylpemältä. Ihan mitä vaan. Niin se toimisi tavallaan niin kuin houkutin lintuna. Niin siinä mielessä joku vähän stylin piiriä, please, kun lipputanko, mutta mitä jos minä autotalon torni? Autotalon torni. Siis Sanni Car Centerillä. Joo, niin. Ihana. Niin joo, siis sä et puhu autotalosta siinä kampissa, missä on. En vaan siis hankitaan. Sanni Car Center, joo. Se tolppa. Tolppa. Isakki Kiemunki, Lulu Ranne, ketä päähenkilöitä. Ei kun niin olikin. Ihan mahtavaa. Paha keissi. Mut jos saan sen verran sanoa. Jonain vuonna tuossa, ennen kuin covidi alkoi, niin mä katsoin noi suosituimmat tähtävyydet Helsingissä, niin ykkönen oli toi Temppeliokion kirkko. Joo. Niin arvatkaas, mikä oli kakkonen? Kakkonen? Mä veikkaan, ei se ole joku Suomenlinna tai sitten se on toi Senaatintori. Eikö se oli nämä mattolaiturit, jossa ihmiset tulivat katsomaan mattolaitureita. Se oli kuulemma niin kuin todella korkealla, että siellä turistibussit pysähtyivät jatkuvasti katsomassa, kun ihmiset pesee mattoja meressä. Joo. Niin tämähän on niin kuin, sehän pitäisi kertoa meille jotain, eikö niin, että se mikä on niin kuin poikkeuksellista. Niin kiinnostaa. Niin, koska mä olin ihan samaa mieltä niistä putkista. Siis mennään kalliolle tsiikaataan putkia. Ja siis ei, se on hieno taideteos, mutta puhutaan siitä, että sulla tulee Italia, Ranska, jostain Keski-Euroopan maasta. Välttämättä me ei voida kilpailla niin kuin meidän pitkällä niin kuin, tiedätkö, kulttuurihistorialla, että tän nyt rakensi se ja toi teki toi ja suihku lähti. Niin vähän niin kuin Veronassa kävi ja siellä on se Colosseum. Ja mä kysyin, että minä vuonna on pykätty tämän. Se oli vuonna 2. Mä olin silleen kiusallista. 2. Eli Jeesus oli siis niin kuin juo siellä, tai siis niin kuin näin jossain, tiedätkö? Se oli siellä periferiassa siellä. Niin, ihan eri maa, mutta siis se, että tavallaan se, niin se, että miten meillä on niin kuin,
musta olisi hyvä miettiä oikeasti, että mitä meillä on näyttää, eikä miettiä niitä listana, että no meillä on tässä tämmöiset ja tuossa tommoset, vaan se, että kiinnostaako ne ketään. Jos ei ne kiinnosta ketään, niin meidän pitää alkaa miettiä, mikä kiinnostaa. Yksi ongelma, minkä mä oon ollut paikanta vanina, niin tässä suomalaisessa keskustelussa on se, että kaiken pitäisi olla epäkaupallista. Mistä me päästäisiin ehkä seuraavaan keskusteluaiheeseen, mikä on se, että yrittäjänä olette luonut Imperiumin, missä on paljon ravintoloita. Ja niin kuin sanoit, niin työntekijät on sulle niin kuin ykkösjuttu ollut tässä tekemisessä. Mutta sä saat aika usein kuulla semmoista kommentointia, missä sanotaan, että sä oot riistäjä sen takia, että sä työllistät. Kerro vähän siitä, että miltä se tuntuu olla riistäjä? Hei, mä en itse tätä... Henri on siis aktiivinen Twitterissä. Ja joo, siis siellä on välillä vähän hässäkkää, mutta joo, mun mielestä se on outo. Varsinkin se, että sanotaan vaikka joku riistäjä, tietämättä, että mikä on palkkataso kyseessä yrityksessä. Kuinka paljon se on niin kuin keskipalkka, onko ne ihmiset tyytyväisiä, onko se jotain muuta etuja sun muuta. Eli kyllähän se niin kuin semmoinen määrätty yrittäjävastainen niin kuin asenne on tässä, varmaan tässäkin yhteiskunnassa aika vahva. Mutta jos nyt ihan rehellinen on, niin ei se mua kyllä niin kuin haittaa tai kiinnostaa pätkääkään ihan rehellisesti. Et jos toi menisi pinnalle, niin sitten olisi kyllä aika. Pitää muistaa, että aika moni, niin kuin kerran tuli mieleen yksi tyyppi, joka Twitterissä mua kurmuutti oikein kunnolla, oli tosi ilkeä ja näin, ja mä menin aivan käpynuriin ja annoin palaa. Niin myöhemmin sitten viikkoa tai jotain, niin se laittoi mulle yksityisviesti, missä sanoi, että hän pyytää anteeksi, että hänellä on ollut vähän niin mielenterveysongelmia ja alkoholiongelmia sun muita. Ja mä olin silleen, että ei tietenkään niin mitään, no worries. Mutta tavallaan aina pitää vähän yrittää miettiä, että silloin kun on vaikka vaikeat ajat sun muuta, niin myös niin sosiaaliset ongelmat saattaa kulminoitua tuolla sosiaalisessa mediassa semmoiseen viestintään, mikä ei välttämättä ole niin kuin tarkoituksenmukaista. No nyt olisikin hyvä hetki sitten todentaa vähän tätä herran hyvinvointia. Mä ymmärsin, että tuossa joku ehkä pari viikkoa sitten pyöreästi, niin te olitte Tommi Tuomisen eli kollegasi kanssa vähän spaassa rentoutumassa. Kertoisitko siitä? Ei, me oltu pari viikkoa sitten. Mä tulin sieltä maanantaina. No niin, eli viikko sitten. Okei, okay, siitä on viikkoa. Joo. Niin sulla on siis Lamborghinin huppari, onko se samalta reissulta? Ei ole. Ei, tämä oli Audin järjestelmä. Siis okei, ensinnäkin juttu. Audin järjestelmä, tämmöinen spa-reissu, oli peruutuspaikka. Tommilla on Audi, minulla ei ole Audia. Tommi kysyi, että kiinnostaako lähteä mukaan. Minä lähdin mukaan. Lähdit vihollisen leiriin. Ja se oli hauska se aamupalaveri, 20 ihmistä siinä. Joo niin, tosiaan, tervetuloa Audia. Mitäs autoja sun muut? Ei mulla ole kyllä Audi. En mä saa paskaa ikinä ostaisi. Ei mä, joo, mä sanoinkin nauroin, että ha, täällä on, kato, täällä on joku kaukin sinne. Ei, mut joo, oltiin siellä siis päivän reissu, eli mentiin sinne ja ajettiin spaan rataa. Tommi oli aika paljon nopeampi ja sitten tultiin takaisin. Milläs kalustolla ajoittaa, että kun semmoisella RS-kaseella? R8, RS3. Hyvä. RS4, mikä RS4 Avant, oisko? Ja sitten se e-tron GT, RS, en mä muista näitä ihan näitä termejä, mutta... Mikä oli kivoja auto, mikä herätti eniten sellaista hilpeyttä, poikamaista hilpeyttä, mikä RS3, semmoinen pikkukoppi, joka on niinku papattaa ja puputtaa, aivan hirveä. Mutta se, mikä keinuu ja kiikkuu, ja Tommihan huusi mulle vaan koko ajan siinä, keskity! Nyt turpa kiinni, kun mä yritin samalla käydä keskustelua siinä. Joo, siinä somessa sä hölötät siellä. Jos mä näin oikein sen radan kohdan, niin se on siinä pääsuoran jälkeen, kun on neulon silmä. Eurusia. Niin, sitten tullaan sinne notkan pohjalle, siis niin sitä ennen jo. Siis se, mihin pitää saada se 200 kelattua ja sitten noustua. Ja mä aloin sitten Tommille kertomaan, että tämä on niinku mulle se hetki, kun Lady Gaga laulaa sille, mikä se on se country-tähti. Joo, tämä Bradley Cooper. Just se. Ja silleen, että se antaa sen taidon näytteen vakuuttaa. Se on mun hetki. Joo. Se ajetaan flat out ainakin niin formulalla. Ennen ainakin. Mä en tiedä, onko sitä Eurosin sitä ylämäkeä vissiin vähän muutettu. Joo, en mä tiedä. Mä voin sanoa, että mä menin ihan kaikkea muuta kuin flat out. Mähän on aika mummokuski. Oikeasti. Mutta siis mietin, nämä on siis spaassa ajamassa auto. Se on ihan formulan ratana. On. Mä oon kateellinen tästä. Joo. Kimi Räikkönen on King of Spa. Niin. Kai te velitte sen saman ohituksen, missä Häkkinen ohitti sekä
Schumacherin että kierroksella ohitettavan se oli toi tota se on siellä ihan bar tallin joo ei se Wurz ollut mutta joku niin. Ei, sitä ei valitettavasti. Joo, ette pääse rattiraivo, ei. Me oltiin joo. Kiltisti käyttäydyttiin, ajettiin, joo. Juotiin kaffet hikisenä bussiin takaisin Helsinkiin. Milloin meidän ajaa Northlifea? En ikinä. Mulle riittäisi ikinä semmoiseen rohkeus. Mikä ei, auto hei laitetaan sitten, kun sulla on oikea hetki? Täytät pyöreitä ja tilillä on sen verran rahaa, niin minkä auton sä ostasit itsellesi, jos saisit valita minkä vaan? No, jos Twitterissä joku tämän katsoo, niin mä sanoisin, että Skoda Octavia RS. Joo, se on kyllä. Ehkä semmoisena matta harmaana, pohjamaalin värisenä, niin semmoisen ottaisin. Mutta sitten jos kukaan ei näkisi sitä keskustelua, niin kyllä mä sitten ehkä ottaisin Porsche 911 GT3. Saksalaiseen lähtisi kuitenkin. Kyllä, no niitä joo, kyllä mä luotan. Eikö sulla kesäautona joku Porsche on ollut? Yksi vanha, joo, on jaa. Vielä semmoinen siis 90-luvun no, ilmajäähdytteinen semmoinen. Joo. Ei mikään näyttelymalli, mutta kiva. Porsche no, niin kuin sanotaan. Kyllähän se siis itse asiassa niin... mutta kun siis sä katsot formuloita ja sä kommentoit sitä aika paljon somessa ja siis sä oot jonkunnäköinen petrolipää, sä kuitenkin oot. Olen joo. Siis, kyllä. Siis tykkään kovasti. Joo. Auto-ihmisiä. Joo, ja siis toi Lamborghinin Rocikin on siis ihan... Tää on Lamborghiniltä Saint Agatasta siellä, missä Lamborghini tehdään. Oot sieltä tehtaalta. Oletko käynyt sielläkin? Olen. Mä oon käynyt. Miten yhdelle ihmiselle voi nyt näin paljon antaa? Siis mä oon samaa mieltä, hän on riistäjä. Kyllä. Siis eihän tästä tule mitään. Siis ongelma on tämä. Jussilta riistetty tämä kokemus. Siis on. Lamborghini sä museo, unelmaa nyt. Lamborghinin museo on yksi hienompia museot, mitä on Italiassa. Tuolla... Okay. Lähellä Modena. Se on keskellä ei mitään sinne, mitään muuta kuin peltoa, ei mitään. Siis siellä ei oikeasti. Siinä on yksi semmoinen kahvila, mikä näyttää siltä, niin kuin, että se on suljettu. Tien toisella puolella on Lamborghinin niin kuin museo ja sitten siitä alkaa tehdas. Se traktoreet kanssa. Siellä on kaikki. Mutta se on semmoinen paikka, että siellä ei myydä yhtään niin kuin kynä, penaali, hajuste, mitään pientä. Ei mitään. Et siellä on ainoastaan niinku tavallaan kaikki mitä myydään niin on niinku high end ja niinku tiedätkö hyvän näköistä. Se on pieni putiikki. Ja sitten siinä ei myöskään flip-flopeissa mennä, että siinä aika usein kun mä oon kaksi kertaa käynyt, siinä on amerikkalaisia flip-flopit ja shortsit, niin ne on siinä museossa, että tosi pahoillaan, mutta ei. Okay. Ei voida. Pyhään paikkaan ei tulla niin, ihan missä verran. Koska Ferrarille sit jos meet käymään Maranellossa, niin sinnehän se voit lompsia vaikka pitkissä kalsareissa sisään ja joo. Ostaa kynät, kumit ja lippikset. Yksi ystäväni kävi Modenassa ja ajoi sitten niillä mukulla kivillä semmoisella punaisella Ferrarilla. Se on hurjaa homma. Mutta hirveä klisee, mutta oliko tämä sitä, mitä sä odotit, niin sanoit, että oli paljon parempaa. Se on. Tämä oli paljon parempaa. Mä oon itse pari kertaa siellä testannut tämmöisen niin pienen rundin ajan 15 minuuttia. Sieltähän saa vuokrattua niitä Ferrareita. Ja. Niin metaboliset kuolevaiset. Niin. Niin tarkoitat. Siis joo, kyllä. Ei vaan maksaa siis, tiedätkö, satasen ja sitten saattaa ajan vartin siinä tai näin. Okei. Okay. Niin on se kyllä aika siisti. On varmasti. Hei, haluatko puhua vielä autoista? Joo, mun mielestä voitaisiin mennä eteenpäin. Ketään ei kiinnosta autot. Kiinnostaa. Ei, kyllä mä voin sanoa. Teistä katsojat, laittakaa siihen alle kommenttiin, että ketään ei kiinnosta autot. Ei juurikaan. Ellei kiinnosta. Vähän kiinnostaa. Jos kiinnostaa, niin saa laittaa, että mikä auto pitäisi hommata, mikä olisi se unelmien auto. No joo, mutta nyt mä haluaisin tietää, että what's with the öljy not in the pastavesi? Eli niin kuin, kerro nyt vielä kerran, että miksi sitä öljyä ei saa lisää pastaveteen? Okei, tämä on ihan käsittämätöntä. Siis tiedätkö, jos aivokirurgi tekee duunia 30 vuotta, se tietää, mitä se tekee luultavasti. Joo. Niin tuleeko siihen sitten joku turakainen kertoo, että ei kukaan tolskapellin leikkaa, koska mun suvussa mun mutsi leikkasi aina aivoleikkaukset näin, ja se ei ole lääkäri. Mutta se tarvitsisi parikymppisen Henkka Alenin kertomaan sen, niin kuin maulavirtamallisesti. What the fuck? Ei tosiaan tämä öljy, pastavesi. Joo. Ei, ikinä. Jos miettii nyt sitä, öljyä, vesi, mitä tapahtuu? Onko kukaan käynyt kemian tunteja tai koulussa? Kun tarpeeksi kovaa kiehuttaa, niin ne sulaa yhteen. Ei ne kyllä sula yhteen, varsinkaan siinä vaiheessa. Siis joo, jos keität, niin sulla syntyy emulsio. Joo. Mutta sulla pitää olla aine sulla. Eli sä paat öljyä pastaveteen.
Joo. Se kelluu siinä pinnalla, poreilee siinä. Se on hyvännäköistä. Sitten se huutaa pip, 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 se kello. Joo. Ja se siivilöit sen veden tai pastan mahdollisesti. Kyllä. Tai teet mitä teet. Ja mikä ensimmäiseksi poistuu sieltä vedestä viemäriin? Mikä siinä on pinnalla, kun sä kaadat? Mikä on ensimmäinen asia, mitä sieltä lähtee viemäriin? Niin se öljy sitten. No se öljy. No niin. Niin. Ja sitten kun kysymys siitä, mitä järkeä on kaataa. Voisi ihan hyvin suoraan, niin kun alkaa, jos on joku rituaali. Ne ottaa se öljypullo, kaataa sinne viemäriin. Voi olla aivan yhtä tyyppiä. Mutta eikö se ei yhtään imeydy siellä, kun tulee sitten ei vaikuta. Okei, toinen juttu. Jos se jäisit, sä nostat sen öljyn läpi, sen pastan, ok, eikö niin, että se ei klimppiin. Sanotaan näin, että sä nostat sen kattilasta, sä et siivilöi. Joo, joo just näin, sulla on se erikseen se nostettava osio. Sitten sulla on kastike ragu, mihin sä sekoitat sen. Mikä vaan kastike, tomaattiliha, mikä ikinä. Joo. Ja sun haluhan on saada se kastike. Haluatko sä, että se on lautasen pohjalla, vai haluatko, että se on siinä pastan joukossa? Kumpi olisi sulle? Ehkä joukkoon mä laittaisin. Mitä sä? Joo. Okay. Mä teen samoin, mitä Henri tekee. Noniin. Jos sulla on öljyinen pasta, niin eihän se kastike pysy siinä pastan pinnassa. Se on niinku liukkari. Joo, hyvä. Eiks niin? Okei, nyt alkaa kuulostaa. Ja sit jos sulla on keitetty pasta pelkäs vedessä, hyvä ensinnäkin, miksi ihmiset laittaa öljyä keitinveteen, on se, että ostaa huonolaatusta, halpaa pastaa, joka on nopeasti tehty terästerällä, kuivatettu, jolloin se klimppiintyy. Hei, kiitos Henri Aleen, joudutaan tässä kohtaa lopettamaan. 15 000 ihmistä, palatkaa alalle, menkää vaikka Henkalle töihin, saatatte päätyä ajamaan Ferraria. Koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. Monipuolisesti huippu-urheilua, seymour.fi.